No niin, tervetuloa Vuosaaren vaaliväittelyn osa 3. Meillä jatkuu taas tää debatti täällä. Eli täällä on, minä olen Ossi Mäntuahti Juonan tilaisuutta ja täällä on, on kaksi ehdokasta paikalla. Eli sanokaa vielä kameran nimet ja numerot. Joo, Janne Hälinen 189. Eija Riina Vartiainen 804. Ja kertokaa vielä puolueet, niin, kun ei välttämättä kaikille selviä. Kristillisdemokraatti sitoutumat. Ja kokoomus. Mitäs Eija Riina tarkoittaa se, että sä oot sitoutumat? En ole puoluejäsen. Miksi? Haluan tehdä asiat oman tunnon mukaan. Ja se, että olen vasta valinnut kristillisdemokraatit, on lähinnä minun arvomaailmani. Mutta jos kuitenkaan sä et halunnut niitä puolueista. Niin, mä sanoin tämän. Oman tunnon mukaan toimia. Onko se niin kuin oman tunnon ongelmasta? Ei oman tunnon ongelmaa siinä mielessä, että niitä arvoja voisi allekirjoittaa, vaan se, että voi tässä vaiheessa paljastaa esimerkiksi tuolla ammattiliitosta, niin en ole kuullut 25 vuotta. Onko se ammattiliiton jäsen? En ole. Okei. Ja eli mulla on tämmöinen oman tien kulku. Okei, mitäs Janne, onko sä sitoutumattomana vai puolueen jäsenenä? Joo, siis on ollut puolueen jäsen vasta 2006. Ja miten sulla ammattiliitot, onko sä jäsenenä missään vai? Itse asiassa olen itse asiassa tällä hetkellä jäsenenä kahdessakin kuukossa. Pahus syykö. Se tarkoittaa, että jos sä et työttömyys, sä oot kahdesta kassasta tuplakorvauksesta. Ei se tää kahdessa kassassa, kun mä oon yhdessä kassassa. Yes. Missä sä muuten, mitä sä muuten oot koulutukselta? Sä oot opiskelija ja tällä hetkellä, mutta mikä se sun ala olikaan? Joo, siis mä opiskelen tällä hetkellä oikeustiedettä ja valmistuin nyt keväällä kansainvälisen liiketalouden tradenomiksi Matäheliasta. Yes. Mennään eteenpäin ja otetaan tärkeä asia, nimittäin terveydenhoito. Ja ensin sellainen kyllä ei kysymys Vuosaareen Merirastilaan toinen terveysasema, kyllä vai ei? Janne. Sanoisin, että ei. Ja miksi? Meillä on ihan suht hyvin toimiva terveysasema tosiaan, jota voisi kehittää itsestään. Ei, nykyisen palvelut paremmaksi. No mikä sinne nykyään mättää? Eikö se toimi ihan hyvin? Kummeet tilata kaikki? Resurssipula. Vähän tarkempaa. Lääkäreitä enemmän ja ihan hoitohenkilökunta, että muutaman henkilön sairastuminen ei saa kaataa koko palvelua. Tosiaan, kuten tuossa aiemmin tulikin ilmi, että olin ammattikorkeakouluopiskelija, niin mulla on hyvin vähän kokemusta julkisen terveydenhuollon puolella. Niin on. Olisi ollut innostusta lähteä tuonne ottamaan. Siitä voi toki tehdä omat johtopäätöksensä. Saiko sä YTHS, kaikki sikapikit ja muut vastaavat? Ei, siis mä olen nyt vasta YTHS ja sen opiskelijan yliopistossa. No niin. Tai mulla ei mennyt minkään terveydenhuollon piirissä oikeastaan. Niin, näinhän se yliopistopiskelija taitaa olla. Jatketaan terveysasialla. Vanhukset. Tässä niin, nähtiin sellainen kummallinen show kesälomien jälkeen, josta tuumattiin sillä tavalla, että kun annetaan hoitajanormi, joka hoitajanormi on 0,7 vai mitä 0,07 onkaan, niin sitten taivas aukeaa ja kaikki ongelmat ratkeaa. Mites Eija-Riina on? 0,7 kyllä vai ei? Mä sanon ei ja mä vähän laajemmin tarkentan, koska satun itse olemaan missä kaiken maailman tilastoissa siellä hoitajana. Se, että jonnekin laitospuolelle annetaan jotain hoitajia, ei poista ongelmia vanhusten puolelta, koska omaishoito ja kotihoito jää siinä vaiheessa aivan retuperälle. Ja sitten toinen, mikä on oman ammattiylpeyden vuoksi, ettei sitä nyt tämmöisellä pikakoulutuksella hankita sinne porukkaa, jotka eivät välttämättä ole ammattitaitoisia, eivätkä osaa sitten asioita hoitaa, että itse en ole hirveästi kiintiöiden kannalla. Janne. Joo, en myöskään fanita missään tapauksessa minkäänlaisia kiintiöitä ylipäänsä. Mutta täytyy sanoa, että mulla ei ole hirveästi asiantuntemusta tästä kysymyksestä. Jatko vaan, mites, mikä olisi paras paikka niin kuin vanhusten hoito? Onko se laitos? Se on varmasti hyvin yksilöllistä. Jos ei ole ketään, joka pystyy pitämään huolta, niin silloin se on laitos. Mutta jos on, löytyy esimerkiksi sukulaisia, jotta kykenisi hoitamaan, niin siellä on totta kai kotona aina paikka. Itse ainakin mieluummin kotona. Mm-hmm. Mun mielestä täytyy tosiaan tämä yksilöllisyys huomioida, että vaikka joskus omaiset haluaisikin hoitaa, niin ei ole mahdollisuuksia. Ja, itse oman isäni
keväällä viimeiselle matkalle saattaneena, niin hän oli viimeisen vuoden tuota, niin, kevyt palveluilla näin lainausmerkeissä laitoshoidossa, mutta sitä ennen veli hoiti, mutta tuota, niin, täytyy katsoa, että onko dementia vai onko kenties liikuntaesteisyys vai mikä on se syy, minkä takia tuota, niin, on hoidon tarvetta ja ehdottomasti kotihoitoa puolustan. Kotona niin pitkään, mutta se ei saa olla sitä, mitä se tällä hetkellä esimerkiksi Vuosaaressa on se, että hoitaja kerkeä käydä oven avatmassa ja panna oven kiinni ja jättää hoitajan sinne ja mahdollisesti katkaista keskusviran tuolta, mittaritaulusta, ettei vanhus kerkeä tehdä mitään pahoja yöaikana. Se ei saa olla sen tasolla sitten, että näennäistä hoitoa ei saa olla, vaan sitten on todellista kohtaamista. No Janne, miten se kehitystä on se hoitotyön johtamista? Hoitotyön johtamista? No, näetkö se mitään ongelmaa siinä, että julkisen sektorilla kun tänään tuossa oli lehdissäkin juttu siitä, että siellä tota, hoitajat tuli tuolla sydäntä särkevä kirje tota, siitä, että tässä paikassa eivät tehdä töitään kunnolla, niin onko siinä johtamisessa vikaa vai onko se vaan niin resursseja puutteessakin? Täytyy sanoa, että en osaa vastata kysymyksiä. No, täytyy ensinnäkin Ossille tarkentaa, että paikka ei ollut julkisen puolen paikka, vaan tuota, niin, ihan kohteliaisuus syystä, koska osa ei mainita paikka. Niin tota, on vastineenkin antaneet jo siihen, joka mun mielestä outo kyllä, kun hoitajana sitä luvin. Niin tota, se, että se ei ole nyt välttämättä johtamisesta kysymys, vaan siitä, että tota, niin, yritetään tehdä liian halvalla. Ja siitä ei tule hyvää. Yritetään tehdä liian halvalla? Joo, eli nämä yksityisen puolen toiminnat, itsestäni ihan saan kertoa, että teen sekä julkisella puolella töitä että tuota, niin yksityisille yrityksille, niin tuota, yksityiset yritykset ottaa töihin vain silloin, kun on todellinen tarve. Eli pätkätöiden pätkätöitä. Mutta tuota, niin julkisella puolella on sentään pätkätöitä sentään jonkun virkavapaan mittaisia. Niin se, että katsotaan vaan, että kuinka paljon kerkeä tehdä ja askelmittarin kanssa lasketaan hoitajia, mitä ne tehtiin. Ei se mittari saa olla, vaan siinä hoidon laadussa täytyy katsoa ihan muita. Että esimerkiksi maan ja haavaumat ja tämmöiset kaikki ihan perusasiat täytyy ruveta katsomaan, että tapahtuuko niitä. Ja asiakastyytyväisyys omaisilta ja asiakkailta itseltään ja muita. Se pitää olla laajemmin. Ja miksi te muuten käytätte niin näistä potilastermiä niin asiakas, jotka potilas? Potilat on vaan sairaalassa, silloin kun potilat itse on sairaalassa. Okei, eli hoitokodissa ei ole tuota potilaita asiakkaita? Ei, asiakkaita. Se on yleinen trendi, että kaikkialla ollaan mukana tästä asiakkaita. Jopa poliisin kanssa asioidessa ollaan asiakkaita. Joo, tota noin. Pysytään terveydenhoitoasiassa vielä hetken aikaa, nimittäin katsokas, kun minä tunnen tuon Hakunilla vastuulääkärin. Ja hän tota... Mulle luennoin siitä, että hän ei koskaan enää mene julkiselle puolelle terveyden tota, lääkäriksi. Hän mieluummin tekee keikkatyötä yksityisellä ja saa muuten ihan samaa palkkaa. Ja ottaa palkkatulona, eikä tällaisen veroparatiisin tulon sen. Ja hän argumentoi sitä sillä tavalla, että julkisella puolella hän ei saa yhtään vaikuttaa siihen työn sisältöönsä. Ja kaikki on niin kuin tavattoman joustamatonta. Mites kommentoit? Julkisella puolella hoidetaan kaikki asiat. Yksityisellä puolella vähän valikoidaan, mitä hoidetaan. Hän oli Hakunasta tota, lääkärinä, eli hän on niin vastuulääkärinä hoiti siellä asiaa. Ja sen jälkeen niin hän teki sen samaa paikkaa. Valitettavasti edelleen pysyy allekirjoittamaan saman lausun. Sanois se vielä uudestaan. Niin. Eli yksityisellä puolella hoidetaan sitä, mitä halutaan. Julkisella puolella täytyy hoitaa kaikki. Jaha, Janne. Kuulostaa tyypillisesti julkisen sektorin byrokratialta. Säännöt on tiukat. Niillä on joku tehtävä, hyvä tehtävä, mitä ne säännöt palvelee, mutta toisaalta ne ei myöskään anna sitten joustavaraa. Toisaalta kaikkia kohdellaan silloin tasapuolisesti, että se on ehdottomasti etu siinä. Ja sitten täytyy muistaa esimerkiksi tuota, niin näistä yksityisen puolen lääkäreistä, niin heiltähän puuttuu paljon valtuuksia, mitä he saavat tehdä. Että virkalääkärillä on aika monta sellaista tehtävää. No, tämä nyt on yleisessä keskustelussa tämä pakkohoito, että keikkalääkärihän ei saa esimerkiksi oikeasti ihminen, jos on mielenterveyspalveluiden tarpeessa, niin keikkalääkäri ei voi määrätä sitä pakkohoitoa. Pitäisikö se antaa sinulle oikeus? Itse henkilökohtaisesti luotan suomalaisiin lääkäreihin niin, että tuota, niin,
se voisi olla antaa, mutta sitten taas se, että tuota, kuka on milloinkin vastuussa, että onko se sitten se yksityisen lääkärin firman toimitusjohtaja pääpölkyllä vai tuota, niin ylilääkäri terveyskeskuksessa, että se täytyy selventää nämä kysymykset aivan selkeästi sitä ennen. Ja tuolla julkisella sektorilla ylipäänsä työ, niin kun, että saadaan lääkäreitä, etenkin pienemmille kunnille, niin kyllä sillä pitää olla jotain vialla, jos niin kun, lääkäreitä pitää jollain törkeän korkeilla palkoilla houkutella terveyskeskuksiin. Tuossahan niin kun, mä itse olin kuuntelemassa Uuden Suomen tällaista iltaa, missä keskusteltiin julkisista palveluista. Ja sitten tuli sellainen mielenkiintoinen juttu, että tietysti Attendo. Attendon varatoimitusjohtaja tuli kertomaan sellaisen jutun, että Attendossa ja Helsingin kaupunginsairaalassa niin on sellainen ero, että Helsingin kaupunginsairaalassa niin lähihoitajan, vanhainkodin lähihoitajan ja heidän toimitusjohtajansa välissä, niin Attendossa on kaksi organisaatioporrasta. Helsingin kaupunginsairaalalla niitä taisi olla 6 tai 7. Miten kommentoit? Kun en tiedä, mitä ne portaat on. Se on vanhainkodin johtaja ja sitten toimitusjohtaja. Lähihoitaja. Mitä ne portaat siinä välissä? Niin, lähihoitaja, vanhainkodin johtaja, toimitusjohtaja. On Attendolla näin. Ja julkisella. Julkisella, mitä siellä nyt on osastonhoitajaa, yliosastonhoitajaa, johtavaa lääkäriä, osastonlääkäriä ja näin. En mä saa tuohon mitään, mutta kuulostaa edelleen sieltä tyytyisesti julkisen sektorin byrokratialta. Jos Attendo on yhtä iso työnantaja kuin Suomen suuri työnantaja Helsingin kaupungissa. About sama kokosi. Kaupunginsairaala. Joo, mutta tuota, niin täytyy se työnantajana ajatella. Helsingin kaupunki on kuitenkin 40 000 työnantaja, suurimpana työnantajana, niin kyllä tuota, niin Attendokin, jos rupeaa pyörittää ihan sitä tasoa, niin kyllä siellä varmaan portaita tulee lisääkin. Ja sanoin, että on yksityisellä puolella toiminut itsekin, niin kyllä niitä portaita löytyy siinä. No niin, nyt on ehdokkaat antaneet paljon vaalilupauksia, että meidän aika siirtyy niin kuin haastattelun viimeiseen osuuteen. Pidetään kameramies painaa starttia ja stoppia.